Joo. Jee. Mä näytän sulle jotain oikein hienoa. Näytä. Tämä nyt tiedä onks hieno, mut... Tää ei kyllä varmaan näytä sit tätä videoa tässä. Onko? Se on suloinen. Niin. Sitten mun seinällä on jotain papanoita. No ei nyt ehkä ihan papanoita kuitenkaan, mutta... Okei. Mä muuten tein oman Card Captor Sakura-kortin, mutta nyt mä hukkasin sen jonnekin tossa. Kun se on tässä jo. Jee. Jee. Mun pitää niinku tää elukka niin värittää mustalla kokonaan. No okei, tää on Charlotte. Mä arvasin, että se on Charlotte. Nyt se söi Mamin Madoka Makikas. Oho, nyt mä spoilasin. Älkää ihmiset suuttuko tai jotain. No mut ei se mitään, se söi vähän sen pään. No nyt mä spoilasin sit senkin. Mä en sano enää mitään siitä animesta. Spoiler. Kyllä. Alert. Tosi, että se meni jo. Niin. Musta, onneksi hei, mulla on 2 mustaa nykyään, kun mä ostin ton harmaa paketin. Mulla on 2 Cool Grey 4 ja 2 mustaa. Hehehehe. Hehehe. Mä voin tuhlata näitä niin paljon kuin sielu sietää. Mä voin maalata vaikka koko paperin mustalla. Ei kun värittää. No mut kuitenkin. Mikä kuva sulla on taustakuvana? Mulla on oikeastaan aika monta, mutta tällä hetkellä on sellainen taustakuva, missä on Italiat. Okei. Mulla on maitovalaan kuva. Maitovalas. Vii. Se kaikki on tossa mitä vittu. Jolla Unkari hakkasi ton, ketä tää nyt oli? Niin just se. Maitovalas oli varmaan iloinen. Joo. Siis se oli hyvä, kun Steve heitti sen jonnekin huittinevalle, ja sit Tokio meni ja maitovalas. Kyllä. Maitovalas, nyt. Sitten se Rage kuittasi Stevelle, kun se sanoi sitä hölmöksi. Kyllä. Ei kun läski. Eikö se ollut läskivalas? Joo. Sitten se Rage kuittasi siitä. Kyllä. Tää on... Mä oon piirtänyt tänään jo Charlotten ihmismuodossa. Eilenkin mä piirsin sen ihmismuodossa, mutta tänään mä piirsin sille vaan tän ihme mikäli ja noita muodon syliin. Mä oon tällainen kunnon Charlotte-addikti-ihminen. Mitähän mä seuraavaksi keksin addiktoituu? En mä tiedä. Kuitenkin joku maitovalas. Just niin, maitovalas. Maitovalas addiktio seuraavaksi siis. Kyllä. Mä vaan eilen mietin, mitä piirtää. Sitten mä kuuntelen vaan jotain musiikkia mun kännykästä. Sitten siitä tulee jotenkin mystisesti mieleen Madoka Makika. Mä oon silleen, oh my god, mä oon unohtanut sen animen kokonaan. Mä piirrän siitä jotain. Sitten mulla tulee randomista mieleen joku kosus, ketä fanitti Charlotte. Sitten mä oon silleen, mä piirrän Charlotten. Sitten mulla tuli hirveä addiktio. Mä addiktoidun asioihin helposti. Selvä. Ainakin suurin piirtein helposti. Jännää. Mun toffeit on vieläkin, mut ne on ihan just loppu. Jaha. Ei voi. Tällä ääni. Niin. Se ei. Niin. Niin. Toi kuulostaa niin hienolta, kun sulla on tollainen ruotsiääni, joka vie kaikuu. Aivan mahtavaa. Totta kai. Ruotsin hengitystä 4D-teattereissa Lintsillä. Joo. Oisitpa sä ollut siellä. Se tulee koko ajan sinne niskaan puhaltelee. Silloin aivan sairaan kova hengitys. Uskon. Se oli pelottavaa. Uskon. Yksi vaan tulee selkää jossain 4D-teatterissa silleen. Niin. Sitten kun mä olin silleen, voi. Sitten on tässä silleen, mitä sä teet täällä? Kyllä. Tässä on Klaus.
se ääni kuulostaa joltain niin hienolta. Uskon. Hui, Mitä tapahtui? ulkona paistaa aurinko. Sä oot Arvaa silleen mitä? mahtavaa. No, Täälläkin paikkaa aurinko. täällä oli pilvistä vielä hetki sitten. Miten se sama aurinko voi paistaa siellä? En tiedä. Ihan mystistä. Kun se paistaa täällä, niin se voi paistaa siellä. Näin. Joo. Tulee kuitenkin kohta mä väritän noitten punaisten pilkkujen päät. Sit mä oon silleen fuu. Mä tiedän tunteen. No hei, kun sä värität jotain anime-tyypin silmää, sit sä vahingossa värität sen koko alueen sit silleen. Ai niin, silmien väri. Table flip! Kyllä. Heti. Ei luoja. Kuvittele, jos joku laulaisi tuolla äänellä jotain apua. Jotain apua. Jotain. Ei, mä laulan ne kansallislaulu. Oi mä menen Suomeen. Oi mä menen Kuulostaa aivan mahtavalta. Sitten Suomeen tulisi olympialaiset, sit olisi niin siellä tuolla äänellä. Mä vedän ruotsia äänellä. Joo. Oi maamme Suomi, sen maa! Ei voi. Näin tapahtuu, kun kaksi naista, tai siis tyttöä tai jotain homo sapiensia saa käyttöön kaunfisi. Jee, tää ylämusta alue on väritetty. Ja nyt mä luen teille yleisliiman jotain vesiohenteinen yleisliimapaperin, kartongin, puun, kankaan ja keramisen liimaamisen ja ruotsin. Liimasauma kuivuu nopeasti ja kuivuus on kestävä ja väritön, mutta ei kokonaan. Tuoreet liimapäärät poistetaan kostealla pyyhkeellä suojeltava joutumiselta. Liima näyttää, jos se jäätyy. Kotiin ja kouluun. No mä en voi käyttää tätä ulkona. Noniin. Nyt mä vedän ruotsi äänellä tän sverigen. Joo. Sve. Vattenbaserat universal för papper, papptextil och keramik. Limporken torkar snabbt och är som torrstrak och nästan färglös. Limfläckar avläst som färskar med en fuktig tycklapp. Aktas för frost. 60 millilitraa. Aha. Kiito Oy. Kuulosti aika hienolta toi ruotsiosuus tossa. Jee. Mut Juissipurkin tää vironkielinen seloste on ihan paras. Meillä on Juissi, mä käyn hakee. Yes. Oota. No niin, mä sit liitän nää kaksi pätkää yhteen. Niin mikä kieli se oli? Viro. Ootas, mistä täällä on Viro? Viro! Mä vaan sanoa, että tässä on vaan niinku ruotsiksi ja suomeksi. Kyllä siinä toisella puolella pitäisi olla Viro. No kun tässä on tää tuunaa tämä tölkki. Granaatti on Ei ehkä siinä niissä ohuemmissa päissä. Ai niinku missä? No niinku kun se on... Tässä ns. Leveällä puolella tuunattava tölkki tieton kissasta, ja tässä seuraavalla puolella on kans tää tuunattava tölkki. Niin, mut kun siinähän on myös ne kaksi puolta siinä niitten sivuilla. Niin, mut kun siinä toisella ohuella sivulla on just tää tuunattava tölkki. Sitten toisella puolella on suomeksi ja ruotsiksi ne selostukset. No mä puhun sit ruotsiksi. Kyllä. Marley Juissi grannat äppel hallonsaftet dryck.
ingredienser. Vattensocker, granatäppel, hallonjuice av koncentrat, surhetsreglerande medel, citronsyra, arom, berg, antocyan. Förvaring kan förvaras öppnad i rumstemperatur och öppnad i kylskåp en vecka. Öppnad en mä osaa lukea tätä. Förpackning. Förvaras. Tää on niinku varvas. Förvaras. Uprätti. Me juomme varasta, eiku. Kyllä. Ja siinä se sitten oli. Tämä pakkaus on tehty uusiutuvasta puukuidusta. Kierrätä tämä pakkaus luontokihtaa. No en! En ole. Ei mulla taas viedä Bonaqua. Anna liittyä puhdasta vettä Afrikkaan, kun nostat tämän Bonaqua pulloon. Hei, ehkä siinä on vironkielinen seloste. Täällä on viron kieli. Hirveet syrjiöitä, täällä ei oo viron kieltä. Tyhmä pakkaus. Kaikessa on vaan tyyli joku ruotsi ja suomi ja englanti. Mitäs on keissa? Oh ja. Hei, Siinä tää taitaa olla. Mikä on Viron Mikä on Viron englanti? Mä näen ne hienot nimikirjaimet. Eikö se ole joku Estonia, Esta jotain? Onko se? Ei, joo, se on se. Joo. Purustatut pähklidal disega. Piima, sokolad, koostis, suhkur, täispiimä, pulver, kakaovo, metsäpähtit, kaakaomas, taimimeras, nisujahu, emulgat, soja, etsittiin, kedusollohna, vanilliin, sisältät metsäpähkleit, voit sisältää muita pähkleit ja mantleita. Ei Viron kieli on kyllä jotain niin hienoa, et. Hei, täällä on Venäjä, mä voin lukea sen. Jee. Noin mä luin sen. Mahtavaa. Ja tämä Jeissa, Roska, Patukka on omistettu kaikille meidän videon katsojille. Jee. Olkaa kiitollisia. Kyllä, olkaa kiitollisia. Paljon kiitollisia. Chocolate, krispit nötnougat. Pattermakeiset. Nel. Tätä on niin hieno värittää tätä kättä. No ei hätää, ärsyttävää. Älä kissaa kättä. Jee, käden väritystä, eiku. Mä en kyllä tiedä, onko tää niinku käsi vai hiha oikeastaan, koska tässä ei näy tätä kättä, tää on vaan tällainen ylipitkä hiha. Mut joo. Hienoa me sitten kerrotaan. Kerro jonkun hienon ruokaohjeen täältä. Mä kerron maailman salaisimman tiedon. No. Paahtoleipä on paahdettu. Tässä näit kuinka fiksu hän on. Kyllä. Tämä oli se, mitä olette aina odottaneet. No tässä on hieno resepti. Tässä on joku puutalon cocktail. Miksi vitus tää lukee kaikkea? Lumikki, pikki, prinsessa, Tokio. Koska ne on ihmisiä. Hieno syy, Hermanni. Haha.
suolakaramellit. Yes. Laita leivinpaperi ruoan pohjalle. Laita kaikki ainekset kattilaan ja laita levy miedolle keskilämmölle. Pienennä lämpöä, kun sokeri sulaa. Sekoita hieman silloin tällöin, mutta yritä välttää turhaa sekoittamista. Mitä sit käy, jos sekoittaa turhaan? Seos on muuttunut vaalean ruskeaksi. Kiehuuko 20 minuuttia. Sekoita sitä hitaasti puukapustalla ja anna nesteen haihtua. Oho. Polttamasta itseäsi. Kun seos muuttuu tummaksi, laita levy pois päältä ja kaada vähän seosta lasiin, jossa on kylmää vettä. Jos seos kovettuu edessä, voit katkaista sen käsin. Se on valmista. No miksi me voi jalalla katkaista sitä? Niin, mä voin katkaista sen jalalla. Jos seos pysyy pehmeänä, laita kattila takaisin lämmölle ja käytä vielä seosta kokoon. Sairasta! Seos on sopiva nopeasti. Kun seos on kovettunut puoliksi, vedä seoksen viivaa ja veitsellä niin, että seoksesta tulee noin 2 senttimetriä kokoisia ruutuja. Miksei sydämiä? Voit pitää hauskaa tekemällä seoksen erilaisia muotoja. Yes! Esimerkiksi suorakolmioita tai kolmioita tai sydämiä. Laita ruoka jääkaappiin, jotta seos kovettuu kokonaan. Ota valmis karamellilevy pois ruoasta ja särjestä palasiksi veitsenvetömtöön. What the fuck, karamell! Jos käärit palat esimerkiksi leivin ympäri sopituen, ne on helpompi syödä, ne sopivat myös hyvin lahjaksi. Nämä karamellit eivät ole pelkästään makeita, niiden maussa on syvyyttä. Olipa syvällinen tarina. Mäkin oon aina halunnut maistaa syviä karamelleja, ei kun. Vironkielinen Jeissa vai ruotsinkielinen Huispulla vai toi meidän hieno ruokaohjelma, joka oli tuossa Kitchen Changesissa? Joo. Mä voin tässä välissä näyttää tämän piirroksen, vaikka et ette sitä näe. Niin. Hieno video on sitten. Suloinen. Se on jo hieman väritetty käsi. Nyt mä väritän tätä ihme-takkijuttua. Selvä. Ja Lopetetaanko me nyt? Vai? en mä tiedä. Vaikka. Moikka! Moikka! Toimitko terveisiä niille? Pistät sä sen nyt YouTubeen? Joo, kohta, mut niinku, onks sulla mitään terveisiä näille meidän katsojille? Joo, syökää toffeeta. Joo. Jos näette maitovalaan, älkää hakatko sitä. Ja Älkääkä antako sitä ainakaan Steville. niin. Ja joo. Hei hei! Hei hei!